Terve! Olen mukana järjestämässä lukupiiriä J.L. Runebergin teoksesta Vänrikki Stoolin tarinat lauantaina 1. helmikuuta 2025 Porvoon pääkirjastossa. Tervetuloa! Vänrikki Stoolin tarinat on klassikkoteos. Se on runokirja, joka on keskeinen teos Suomen kansalliselle herätykselle. Ja sen kirjan kautta siinä on rakennettu suomalaista kansallista identiteettiä ja siinä on kerrottu maasta ja kansasta sellaiselle lukijakunnalle, joka ei ole välttämättä kovin hyvin tuntenut omaa isänmaataan tai yhteenkuuluvuuden tunnetta. Ja tarkemmin teoksesta sitten siinä lukupiirissä, että jätetään keskustelua sinnekin, mutta kansallismielisyyden kannalta keskeinen teos, ja sen voi siitä tässä vielä nostaa esiin, että siitä on useita suomennoksia, eli on tämä yleisin on tämä niin sanottu Kajanderin käännös, eli komitakäännös, ja se on se, mitä useat sukupolvet ovat kouluissa lukemista lukeneet. Eli jos haluaa tämmöisen perinteisen kokemuksen, niin sitten kannattaa tarttua ainakin siihen kirjaan. Ja sitten toinen suomennos, jota on paljon mainostanut ja olen itse pitänyt esillä, on tämä Juhani Lindholmin suomennos. Ja se on sitten tällainen vähän suorasanaisempi, nykyaikaisempi käännös, joka on tyylillisesti sen Runebergin alkuperäisen ruotsinkielisen tyylin mukainen. Eli jos haluaa vähän tämmöistä mahtipontisuutta, koukeroisuutta, niin kannattaa tarttua Kajanderin käännökseen. Ja sitten jos kokee, että se ei ole helposti lähestyttävää, niin sitten Juhani Lindholmin suomennos on kanssa tarjolla. Vähän tämän lukupiirin taustaa. Eli Sinimusta liike on järjestänyt lukupiirejä eri kirjastoissa. Eräs porvoolainen aktiivi sai sitten ajatuksen, että mitä jos Porvooseenkin tulisi lukupiiri ja sitten Porvoo kansallismielisyyslukupiiri ja siitä tuli sitten heti Runeberg mieleen ja sitten joku vinkkasi, että minä olen ollut puhumassa Vänrikki Stoolin tarinoista, että jos minua kiinnostaisi ja minuahan kiinnosti ehdottomasti heti, innostuin tästä ajatuksesta, että nyt kun on Sinimustan liikkeen kirjastokiertoon menossa ja kansallismieliset lukupiirit ovat tapetillaan, niin nyt kannattaa hyödyntää hetkiä. Ehdottomasti tulen paikalle Porvooseen keskustelemaan Vänrikki Stoolin tarinoista. Sinimusta liike on tosiaan järjestänyt muun muassa Oodissa näitä Helsingin keskustakirjastossa näitä lukupiirejä. Ja miten meilläkin meni täällä Porvoossa, niin todetaan se, että 17. joulukuuta laitoin kirjastolle sähköpostin, että haluttaisiin varata tämä ryhmätila. Sinimusta liikkeen Uudenmaan piiri varaisi ryhmätilan, että pidetään siellä keskenämme lukupiiri Vänrikki Stoolin tarinoista. Ei tullut vastausta, yritin soittaa useamman kerran. Sitten 23. joulukuuta oli kaupungin elinvoimalautakunta oli kokoontunut ja hyväksynyt uudet tilojen varaus- ja käyttöehdot Porvoon kaupungille, tai aiemmin Porvoolla ei ollut tällaisia. Nyt ne oli sitten päätetty sorvata. Ja 2. tammikuuta sitten soitin taas tänne kirjastoon, ja siellä kuka kirjastovirkailija olekaan, joka vastasi, niin erittäin asiallisesti palveli. Kerroin, että mikä taho järjestää ja mistä on kyse, ja hän sitten järjesti meille sen ryhmätilan, ja sen jälkeen laitettiin tapahtumailmoitukset nettisivuilla ja muualle, että nyt järjestetään tämä. Ja sitten myöhemmin kirjaston johtaja alkoi laittaa viestejä, että tämä tilavaraus on peruttu, että ei ole mahdollista järjestää. Kerroin, että minun mielestäni nämä perusteet, mitä hän antoi, niin ne ei kyllä pidä. Suomen laki, Porvoon kaupungin strategia, hyvinvointisuunnitelma, hyvät tavat ja syrjivät tahot eivät saa järjestää. Niin
Sinimustaliike ei ole ollut tekemässä mitään tällaista, ja tällä lukupiirilläkin tässä on tarkoitus vaan keskustella näistä Vänrikki Stoolin tarinoista. Ja mitä tulee siihen häiriköintiin sitten, että yksi perusteista oli, että semmoisessa tapahtumissa, missä on riski, että sitä häiriköidään, niin jos meillä annettaisiin se ryhmätila, niin sitten sitä riskiä ei olisi, kun me voitaisiin olla siellä suljettuna ovien takana, mutta sitä ei haluttu meille antaa. Me menemme sitten yleisiin tiloihin. Kirjastojohtaja oli sitä mieltä, että sekään ei ole mahdollista. Mutta tämän mä kyllä kyseenalaistan, eli kirjastojohtaja ei antanut kirjallista valituskelpoista päätöstä, ja menemme kirjastoon lukemaan ja keskustelemaan kirjasta, niin se ei riko Suomen lakia eikä Porvoon kaupungin mitään strategioita. Ja tämä päätös, tämä tilavarausehdot, mikä kaupunki teki, niin se nyt on ilmeisen tulkinnanvarainen, niin ollaan tehty siitä oikaisuvaatimus kaupungille. Ja jos kirjastojohtaja pysyy kannassaan, niin pitää sitten varmaan hänen toiminnastaan tehdä kantelu oikeusasiamiehelle ja rikosilmoitus syrjinnästä. Ja hän syytti meitä siitä, että olemme syrjiviä taho, mutta minua, ketään muuta järjestäjää, Sinimustaliikettä ei ole tuomittu syrjinnästä. Mutta rikoslain mukaan syrjintää on se, että syrjitään poliittisen vakaumuksen perusteella. Ja siinähän tässä nyt tosiasiallisesti onkin kyse. Eli Sinimustaliikkeen poliittiset mielipiteet eivät käy kirjastolle, mutta niinhän se ei voi mennä, että kirjasto julkisena laitoksena miettii, että millä on huonot mielipiteet, mitkä eivät käy heille. Kirjallisuustapahtumia voi järjestää ja tullaan järjestämään kirjastoissa. Eli nyt kaikille Vänrikki Stoolin tarinat lukuun. Lukekaa Runebergia, lukekaa Vänrikki Stoolin tarinat ja tulkaa lukupiiriin lauantaina 1. helmikuuta Porvoon pääkirjastoon. Sinimustasta liikkeestä sen voi sanoa, että yhdistys kerää tosiaan kannattajakortteja, että voi päästä puolueeksi. Niitä tarvitsee 5000 ja sitten kun kortit saadaan kasaan, niin tällainen puolue voi olla olemassa ja asettaa ehdokkaita vaaleihin ja näin edespäin. Niin nyt kannattaa ottaa verkkopakkitunnukset ja istua koneen ääreen ja siellä voi sitten samalla katsoa, että onko siellä muita puoluehankkeita, joiden kannattajakortin haluaisi täyttää, tai onko siellä kansalaisaloitteita, mitä haluaisi allekirjoittaa, niin siitä voi sitten samalla istumalla muutamassa minuutissa tehdä sen kaiken. Ja tämähän ei siis ole mikään sitoumus, että sieltä voi allekirjoittaa kaikkien niiden puolueiden kannattajakortit, ja sitten jos haluaa olla tukemassa toimintaa, niin se voi liittyä ihan Sinimustaliikkeen jäseneksi, että se on sitten eri asia. Mutta kannattajakortit tarvitaan, että puolue voi olla puolueena toimia. Ja kannattaa nyt tulla Porvooseen ihan senkin takia, että Porvoo on hieno paikka. Moni suomalainen kaupunki on tällainen, että se on kaunis kesäkaupunki. Porvoo on upea talvellakin. Se on mukava kotoinen kaupunki. Historiaa voi siellä aistia, kun kävelee kaduilla, ja Runebergin torttuja saa siellä ympäri vuoden. Ja nyt on vielä sesonkin, niin kannattaa ehdottomasti tulla porvoalaisiin kahviloihin. Hienoa kulttuuritarjontaa. Esimerkiksi J.L. Runebergin koti, joka on museona, on auki myös tänä lauantaina. Ja sitten on kulinaristerisena jälmyksessä mainittakoon tämä Brunberg, makeisvalmistaja, jolta voi sitten ostaa suussa sulavia tryffeleitä, käsin tehtyjä suklaalevyjä ja neekerin suukkoja. Nähdään Porvoossa. Mä tartuin ensi kirjahan, hakien huvitusta. Olla teos tuntemattoman, se Suomen taistelusta. Armosta vain tuo kanneton, lie päässyt muiden joukkohon. Mukaani vein sen kääntelin, sivuja jonkin hetken. En tiedä, kuin näin esihin, sain Savon miesten retken. Mä luin rivin, luin 2, vereni tunsin kuumemmaksi. Näin kansan kaikki koittavan, edestä kunniansa, näin sotajoukon voittavan, nälissään viluissansa. Jokaista sanaa lukiessain, suudella tahdoin innoissain. Vaarassa tulen keskellä, tuon parven urhoutta, mil ansaitsit maa raukka sä, noin suurta rakkautta. Noin kallis kuinka olla voit, kun leiväksi pettua vain soit.